kaikille tällä hetkellä istuskelen täällä Kaarinan littoisissa etätöissä ja tulin teille kertomaan nyt tämän reilun tunnin aikana, että mitä ylipäätään arkeologinen kulttuuriperintö ja niin kuin Leena tuossa kertoi, niin että miten se tuolla maastossa on havaittavissa ja mitä siellä voi olla havaittavissa ja mistä löytyy sitten tietoa tarvittaessa lisää kun jos ja kun te siellä sitten tällaiseen kohteeseen törmäätte. Elikkä ihminen on elänyt tässä Suomen alueella nyt viimeiset 11 000 vuotta. Ja koko sen ajan, kun se on täällä toimittu ja eletty, niin on sitten jätetty jälkiä ympäristöön ja maaperään. Ja se on sitä arkeologista kulttuuriperintöä, joka nyt sitten on tämmöinen konkreettinen muisto heidän tästä eletystä elämästä. Elikkä niitä on syntynyt sinne joko tahtomattaan, ihminen likaa aina kun asuu ja elää jossain, tai sitten tietoisesti, eli on rakennettu erilaisia rakenteita sinne, elinkeinoon liittyviä rakenteita tai asumiseen, elämiseen liittyviä rakenteita, ja niistä jää sitten erilaisia merkkejä sinne maaperään, ja ne on sitten tietysti arkeologian tutkimuksen lähdeaineistoa. Niiden perusteella sitten pyritään hahmottamaan, millaista se elämä on aikoinaan ollut. Ja me jaetaan arkeologinen kulttuuriperintö kolmeen tällaiseen eri kategoriaan, eli kiinteät muinaisjäännökset, irtaimet, muinaisesineet ja muut kulttuuriperintökohteet. Ja nämä muinaisjäännökset kuten ensimmäinen osa sanasta kertoo, niin se on muinainen, eli se on vanha. Sen tarkkaa ikää välttämättä ei pystytä tietämäänkään. Ja se on jäännös. Eli se ei ole enää käytössä. Se on jääne jostain toiminnasta. Ja nämä on kaikki se ainutlaatuisia kulttuurimerkkejä menneisyydestämme. Ne on joskus syntyneet. Kahta aivan samanlaista merkkiä ei ole. Eli kaikki ovat ainutkertaisia. Ja tietyllä tavalla ne myös sitten korostaa sitä tämän ympäristön ainutkertaisuutta myös. Ja ne on tärkeitä kansallisen identiteetin kannalta. Ne on osa meidän tätä esihistoriaa. Ne on konkreettisia jälkiä, konkreettisia esimerkkejä siitä, että täällä on asuttu ja eletty. Ja sen takia ne on suojeltu muinaismuista lailla. Ja lain perimmäinen tarkoitus on säilyttää ne rakenteet tuleville sukupolville. Kuten näkyy tuosta, niin muinaismuista laki on aika vanha. Eli 61 vuotta tänä vuonna. Ja sitä ollaan uudistamassa. 60-luvulla yhteiskunta oli hyvin erilainen kuin nykyään. Ja laki ei kaikilta osin vastaa niihin tarpeisiin, mitä nykyajan yhteiskunta edellyttää. Siellä ei tavallaan ole säädöksiä eikä ohjeita siitä, että miten sitä voidaan soveltaa nykyajan esimerkiksi maankäyttöhankkeissa. Niitä on jouduttu sitten tekemään niitä tulkintoja, mutta että muun muassa hallintolaki on semmoinen, joka on syntynyt muinaismustolain jälkeen ja sitä ei niin kuin muinaismustolaissa hallintolain mukaisia menettelyjä huomioida. Ja nyt ollaankin uudistamassa muinaismustolakia, eli laki arkeologisesta kulttuuriperinnöstä on juuri ollut tässä syksyn ja talven aikana lausunnoilla. Sitä kolmisen vuotta on valmisteltu.
Se on nyt lausuntovaiheessa ja lausuntojen perusteella nyt sitten tehdään, katsotaan, että mitä muutoksia siihen voidaan ja täytyy tehdä. Ja, mutta toivotaan, että se tulee sitten voimaan muutaman vuoden kuluttua. Muinaismuistolaissa määritellään, tai siinä se koskee kiinteitä muinaisjäännöksiä. Itse asiassa laissa on aika hyvinkin kattava luettelu niistä erilaisista jäänteistä, jotka kuuluu lain piiriin kiinteinä muinaisjäännöksinä, eli lain rauhoittamina jäänteinä. Sitten siinä puhutaan irtaimista muinaisesineistä. Niiden osalta todetaan niin, että yli 100 vuotta vanha esine, jonka omistajaa ei varmuudella voida tietää, niin se on muinaisesine, joka kuuluu valtiolle. Ja kiinteät muinaisjäännökset, niissä ei esitetä kiinteiden, laissa ei esitetä kiinteiden muinaisjäännöksen kohdalla ikärajaa, mutta museoviraston tulkinnan mukaan vanhimmat lain piiriin kuuluvat muinaisjäännökset ovat ensimmäisen maailmansodan aikaiset maalinnoitteet. Mutta esimerkiksi kansalaissodan tai ensimmäisen maailmansodan aikaiset hautapaikat, ne ei kuulu muinaismustolain piiriin. Vedenalaisten muinaisjäännösten eli hylkyjen osalta, niin laissa todetaan, että yli 100 vuotta vanhat hylyt ovat muinaismustolain piirissä. Eli ne kuuluu valtiolle. Ja muinaismuistolaki on siinä mielessä erilainen kuin esimerkiksi luonnonsuojelulaki, eli siinä nykyisen laissa ei tunneta erillistä rauhoitusmenettelyä. Eli kun rakenne havaitaan tuolla maastossa ja arkeologisen todentaa, että se on täyttää ne kiinteän muinaisjäännöksen kriteerit, niin sen jälkeen, kun se viedään muinaisjäännöksen rekisteriin, niin se saa automaattisesti tämän lain suojauksen. Ja lain mukaan siihen muinaisjäännökseen kuuluu 2 metriä sen näkyvistä rakenteista, sen 2 metrin suoja-alue siihen. Mutta siinä laissa erikseen myös todetaan, että muinaisjäännökseen kuuluu sellainen maa-alue, joka on tarpeen sen säilymisen turvaamiseksi. Erityisesti tämä on tärkeää tämmöisten kohteiden kohdalla, joista ei ole maanpäällisiä merkkejä. Ja kuten sanoin, niin laki kieltää kaikenlaisen kajoamisen tähän muinaisjäännökseen, sen kaivamisen, peittämisen, siirtämisen ja muun ilman asianmukaista lupaa. Ja museovirastolla on oikeus sitten tutkia ja hoitaa tätä jäännöstä tai antaa lupaa kolmannelle osapuolelle siihen tutkimiseen tai hoitamiseen. Laki antaa myös mahdollisuuden kajota muinaisjäännökseen, eli sitä voi kajoamislupamenettelyn kautta tai sitten jos on kaavahanke, maankäyttöhanke, niin siihen liittyvien neuvotteluiden kautta niin tämä lupa tähän muinaisjäännöksen poistamiseen. Tuossa aika sanoin, niin ne on varhaisimpia merkkejä ihmisen toiminnasta. Elikkä ne ovat konkreettisia merkkejä, että ihminen on tuhansia vuosia ollut tällä paikalla. Ja ne antaa tähän maisemakuvaan ja ympäristön ajallista syvyyttä ja asukkaille juuret. Se, että sun tilalla on siellä rautakautinen kalmisto, niin kertoo sulle konkreettisesti sen, että 1000 vuotta aikaisemmin tässä on ollut ihminen, joka on viljellyt ja hoitanut karjaa tällä alueella. Ja se tavallaan korostaa sitä sun osaa tässä ajan jatkumossa sun vastuuta siitä ympäristöstä säilyttäisi tuleville sukupolville. Et
kuinka siellä, jos täällä on rautakaudella, viikinkiajalla, 1000-luvulla viljelty tätä, nyt 2000-luvulla sitä viljellään, mutta entä sitten vuonna 3000, 1000 vuoden päästä, että viljelläänkö sitä aluetta vielä ja asutaanko sitä aluetta. Ja se on meidän tehtävä nyt tavallaan niin kuin siirtää se työ tuota tuleville sukupolville ja huolehtia siitä, että se siirtyy sille tuleville sukupolville. Kuten sanoin, niin kahta samanlaista muinaisjäännöstä ei tässä maailmassa ole. Ne korostaa tätä ympäristöainutkertaisuutta. Ne antaa näille esineille myös löytökontekstiin, eli arkeologeille esine, pelkkä esine, jonka on se sitten kuinka hieno esine, miekka tai koru, jos sen löytyä, sen kontekstia ei tunneta, ei tiedetä, mistä se on peräisin, niin se menettänyt suurimman osan siitä tutkimusarvosta, mitä sillä voi olla. Ja kun ihminen muokkaa, elää, niin se jättää myös sitten siihen ympäristöön, siihen maaperään tuota, näiden konkreettisten jäänteiden lisäksi sitten myös muistoa, joka näkyy siinä kasvillisuudessa. Arkeofyytit on tämmöisiä kasveja, jotka on niin kuin muinaistulokkaat, jotka on levinnyt sillä alueella ihmisen varhaisen toiminnan tuloksena. Ne on lääkekasveja, ne voi olla jotain koristekasveja tai muuta. Nyt on muu kulttuuriperintökohde, eli näiden kiinteiden lain suojaamien muinaisjäännösten lisäksi niin tunnetaan myös hyvin paljon rakenteita, jotka ei arkeologisia kohteita, jotka ei täytä tämän iän puolesta tätä kiinteän muinaisjäännöksen kriteereitä. Eli ne ovat vain nuorempia kuin 1900-luvun alku. Ja niitä on paljon. Mitä enemmän ihminen toimii ja sitä intensiivisemmin nykyaikana muokataan sitä ympäristöä. Nykyaikainen maatalous, isot koneet mahdollistaa sen, että sitä ympäristöä muutetaan huomattavasti rajummin kuin perinteinen maatalous esimerkiksi on tehnyt. Näitä kohteita, ne on kumminkin jäänteitä sieltä maastossa olevia merkkejä tästä aikaisemmasta toiminnasta, niin niitä kutsutaan muu kulttuuriperintökohteiksi. Ja ne on aivan samalla tavalla kuin kiinteät muinaisjäännökset, niin niihin liittyy se historia, ja ne on sitä kautta suojelu- ja säilyttämisen arvoisia. Ja niitä voidaan sitten suojella muun muassa maankäytön tilanteessa, niin kaavoituksessa maankäyttö- ja rakennuslain keinoin. Mainitsin muinaisjäännösrekisterin, jota museovirasto ylläpitää. Sillä on tänä hetkellä noin 38 100 kiinteää muinaisjäännöstä ja noin 8 600 muuta kulttuuriperintökohdetta. Sitten siellä on 9 700 löytöpaikkaa, eli ne on tällaisia nyt viimeiset sanotaan 10 vuotta, niin metallinetsin harrastus on tavallaan räjähtänyt ja sitä kautta meille tulee hyvin paljon, erityisesti näin keväisin ja sitten syksyisin, niin ilmoituksia pelloilta tai metsistä ylipäätään ympäristöstä löytyneistä esineistä. Ja ne ovat joko löytöpaikkoja niin kauan, kunnes se on tai mahdollisia muinaisjäännöksiä niin kauan, kun arkeologi on käynyt sen paikan tarkastamassa ja toteamassa, että onko kyse sitten ihan löytöpaikasta, esimerkiksi kätköstä, tai sitten ihan ihminen on vain hukannut sen esineen, sen korun aikoinaan, sille alueelle, vai onko se sitten kiinteä muinaisjäännös. Katsotaan, että onko siinä ollut aikoinaan esimerkiksi kalmisto, hautaröykkiö, joka on sitten tuhoutunut esimerkiksi viljelyyhteydessä. Ja
6500 mahdollinen muinaisia, jos ne on myös näitä kohteita, joita ei ole vielä käynyt arkeologi todentamassa. Tai sitten voi olla, että siihen on jäänyt, se vaatii lisää tutkimuksia, sen statuksen määrittely. Tämä muinaisjäännösrekisteri on kaikille avoin, tai siitä on versio, joka on kaikille avoin. Ja tätä rekisteriä on sitten jaettu viranomaiskäyttöön ja kaikille muille halukkaille, metsähallitukseen ja metsähoitoyhdistykselle, ProAgrian, isot metsäyhtiöt, heille on ylipäätään kunnille ja kaikki, jotka on maankäytön suunnittelun kanssa tekemisissä. Ja tämä yleisölle avoin versio löytyy kulttuuriympäristön rekisteriportaalista, eli museoverkko www.kyppi.fi. Kautta löytyy sitten, avautuu tämä valikko, josta sitten löytyy muinaisjäännösrekisteri ja arkeologiset tutkimusrekisterit tai tutkimusraporttitiedostot ja sitten myös hoidetut muinaisjäännöskohteet. Museoviraston verkkosivulta www.museovirasto.fi, niin sieltä löytyy kulttuuriympäristöosaston tiedoista sitten myös arkeologisen kulttuuriperinnön opas, jossa on niin kuin selostettu ja kerrottu ylipäätään erilaisia muinaisjäännöstyyppejä, arkeologisen kulttuuriperinnön kohdetyyppejä, minkälaisia ne on asuinpaikat, mitä merkkejä niistä on, kalmistot ja teolliset kohteet ja niin poispäin. Museovirastossa oli tässä viimeiset 3 vuotta meneillään tämmöinen hanke, VARC-hanke, eli valtakunnallisesti arvokkaat arkeologiset kulttuuriperintökohteet, jossa kaikkien näiden 45 000–6 000 kohteen seasta niin poimittiin ne sellaiset arkeologiset kulttuuriperintökohteet, sekä kiinteät muinaisjäännökset että muu kulttuuriperintökohteiden joukosta, joilla on joku tutkimuksellisesti ja säilyvyytensä suhteen niin erityistä arvoa ajatellen meidän historiaa. Ja näitä kohteita valikoitui sieltä 1015 aluetta, johon kuuluu 1391 kohdetta eri puolilta Suomea. Mahdollisimman kattavasti erilaisia muinaisjäännös- ja arkeologisen kulttuuriperinnön kohdetyyppejä. Ja tämä on menossa nytten tällä hetkellä, se on ympäristöministeriössä ollut muutaman kuukauden ja on menossa nyt valtioneuvoston esittelyyn. Ja sen jälkeen, kun valtioneuvosto on hyväksynyt tämän listauksen, niin siitä tulee tämmöinen inventointilista, joka on huomioitava valtakunnallisesti alueiden käyttötavoitteissa. Eli kaavoituksessa se tulee niin kuin, nämä ovat tavallaan tämmöisiä crème de la crème -kohteita sitten meidän arkeologisessa kulttuuriperinnössä. Niiden säilyminen pyritään, ne kohteet pyritään niin kuin suojelemaan mahdollisimman autenttisena tuleville sukupolville ja niiden kohteiden hoitoon myös tullaan kiinnittämään erityistä huomiota. Sanoin tuossa, että muinaismuistolaki kieltää kaikenlaisen kajoamisen tähän rakenteeseen. Ja tietyllä tavalla se että siihen ei saa kajota, niin sehän aikoinaan johti myös siihen tilanteeseen, että kun maalla oli kiinteä muinaisjäännös, niin isännät ajattelivat sitten, että niihin ei sitten kajota, että antaa niiden olla siellä. Ja päinvastoin ne jätettiin niin kuin kaiken toiminnan ulkopuolelle, mikä tietysti merkitsi sitä, että ne jäi luonnonvaraan, ja sinne voitiin tietysti kerätä taas jotain
pellolta lisää, raivata kiviä sinne metsäsaarekkeelle. Ja ne oli vähän niin kuin unohduksen vallassa nämä kohteet sitten. Ja sehän ei tämän kohteen säilymisen kannalta ole mikään ideaali, koska arkeologinen kohde, niin se on syntynyt ihmisen työn tuloksena tai toiminnan tuloksena, ja se vaatii sitä ihmisen työtä, jotta se säilyy tuleville sukupolville. Jos mitään ei tehdä, niin luonto kyllä vie korjaamansa pois sieltä. Laki sallii myös niin sanotun vallitsevan maankäytön, eli viljelyn, laidunnuksen, metsätalouden, kunhan niissä toimenpiteissä huomioidaan tämä muinaisjäännös. Eli jos se on pellolla, tämä kiinteä muinaisjäännös, niin sitä voi viljellä ihan normaaliin tapaan. Tällaiset erikoistapaukset siellä sitten, esimerkiksi salaojitus ja muut, jossa mennään sen normaalin kyntökerroksen alapuolelle, niin ne on sellaisia tilanteita, joissa sitten tulee ottaa yhteyttä museoviranomaiseen sen arvioimiseksi, että tarvitaanko siinä arkeologisia tutkimuksia. Samaten laidunnuksella, niin jos on laidunnettu, niin laidunnusta voi jatkaa. Tietysti tilanteissa, missä laidunnus on päättynyt, esimerkiksi monilla perinnebiotooppialueillahan on näin käynyt tässä, että se on ollut vuosikymmeniä, laidunnus on ollut katkolla, minkä vuoksi tämä alue on sitten kasvanut umpeen ja vaatii taas, että jos nyt lähdetään uudelleen sitä laidun alueeksi palauttamaan, niin se vaatii sitten perusraivausta, johon kuuluu tietysti sitten myös raivausjätteiden polttaminen tai hävittäminen. Ja jos ajatellaan tämmöistä aluetta, jossa on kiinteä muinaisjäännös, niin se polttaminen näiden raivausjätteiden polttaminen ei ole se oikea vaihtoehto syystä, että siellä voi olla hautoja, polttohautauksia, tai sitten voidaan lähteä siitä, että vanha asuinpaikka, niin se polttaminen voi sotkea sitä kulttuurikerrosta, mitä siihen liittyy. Samaten metsätalous on sallittua muinaisjäännösalueella. Suurin rajoite on se, että koneellista uudistamista ei kiinteän muinaisjäännöksen alueella saattaa tehdä. Se olennaista tietysti on näiden työtten suunnittelulle se, että siitä on tieto ja se kohde on paikannettu ja merkitty tarvittaessa maastoon ja se huomioidaan siinä suunnittelussa sitten. Monessa laissa erikseen mainitaan, että muinaisjäännökset sen hoito vaatii luvan, museovirastolta luvan. Ja siinä hoitoluvan myöntämisessä niin tietysti otetaan huomioon nämä muinaismuistolain asettamat rajoitteet, mutta siinä myös tarkastellaan, tai siinä taustalla on myös tämä eurooppalainen maiseman yleissopimus, joka korostaa sitä, että nämä kohteet on kumminkin meidän kaikkien yhteistä omaisuutta. Ja ne tulee huomioida siinä kohteen suojelussa ja hoidossa. Eli me pyritään siitä edesauttamaan, että näitä kohteita otetaan hoidon piiriin, ne tulevat osaksi sitä elämää siellä tiloilla. Eikä niitä mitenkään suojella kuoliaksi siellä. Tämä muinaisjäännöksen hoitolupa, niin se edellyttää hoitosuunnitelmaa. Ja siinä oikeastaan nyt varmistetaan, että nämä toimenpiteet ei vahingoita muinaisjäännöstä, kuten sanoin tuossa sen muinaismustalain mukaista. Ja että kaikilla on yhteinen näkemys hoitotoimenpiteistä ja hoidon tavoitteista. Eli jos on tilanne, missä joku kolmas osapuoli haluaa hoitaa muinaisjäännöstä, niin siihen tarvitaan tietysti se maanomistajan lupa.
ja yhteinen näkemys siitä, että mitä siellä alueella tehdään eikä siitä koidu sitten maanomistajalle mitään ongelmia ja haittoja. Ja silloin, jos on yleensä tämmöinen jonkun yhdistyksen suunnittelema hoito ja hoitosuunnitelma, niin siinä käydään myös lävitse sitten, että tämä hanke on realistinen, että ne rahkeet riittää sen hankkeen läpiviemiseen, että se jää niin pahasti kesken, että se on sitten loppujen lopuksi kaikille vähän niin kuin haitaksi. Ja museoviraston verkkosivulta löytyy sitten ihan ohje tämän muinaisjäännösten hoitosuunnitelman laatimiseksi, että se voi olla hyvinkin yksinkertainen, jos on kyse yksinkertaisesta toimenpiteestä, tai sitten jos on monivuotinen laaja hanke, niin se vaatii tietysti sitten laajempaa suunnittelua. Museovirasto myöntää myös hoitoavustusta. Me 90-luvulla ja 2000-luvulla tehtiin itse työllisyystyövaroin muinaisjäännösten hoitoa reilulla 500 kohteella, eli lähinnä Etelä-Suomessa. Ja kun se päättyi, niin sen jälkeen me nähtiin, että kun omat resurssit ei enää siihen hoidon käytännön hoitotyöhön, sen pyörittämiseen, tekemiseen riittäneet, niin me luotiin sitten tämmöinen muinaisjäännösten hoitoavustus työn tukemiseksi tai niiden tahojen tukemiseksi, jotka haluavat hoitaa muinaisjäännöskohteita. Se on harkinnanvarainen valtion tuki, joka poikkeuksellisesti nimenomaan sen takia, että kyseessä on suojelukohde ja luovaraista toimintaa, niin voi olla jopa 90% hyväksytystä kustannuksista, kun normaali valtion avustus on varmaan noin 30%, esimerkiksi rakennusten entistämisavustukset. Ja sitä voidaan myöntää hoitosuunnitelman laatimiseksi, kasvillisuusinventointiin, kohteen peruskunnostukseen, suunnitelman mukaiseen hoitoon ja aitauskustannuksiin ynnä muuta. Ja se voidaan kerran vuodessa tulee haku auki tuossa syksyllä, syys-lokakuussa ja näinikkäisesti keväällä sitten on päätökset tehty. Vuosittain siihen on varattu noin 80-100 000 euroa potti jaettavaksi ja suurin summa taisi olla jossain 50 000 euron, mitä ollaan yksittäiselle kohteelle myönnetty. Tänä vuonna tullaan myöntämään 37 000 euroa, on suurin avustussumma. Ja toivotaan hyvinkin paljon erilaisia tai hyviä tämmöisiä avustushankkeita, avustettavia hankkeita. Mutta olennaista on se, että siinä on olemassa, siinä täytyy olla sitten se suunnitelma ennen kuin voidaan sitten tämmöisiä isoja hankkeita lähteä avustamaan. Ja lisää tietoa näistä muinaisjäännöksistä ja arkeologisista kulttuuriperinnöistä, niin löytyy tietysti viraston verkkosivuilta, meidän kulttuuriympäristön rekisteriportaasta, ja sitten alueellisista vastuumuseoista. Eli vuoden 20 alussa astui voimaan uusi museolaki, jonka mukaan sitten nämä kulttuuriympäristön suojelutehtävät siirtyivät alueellisille vastuumuseoille. Ja niitä on Suomessa 24 kappaletta. Pääsääntöisesti ne on maakunnittain perustettu, tai niitä on maakunnittain luku ottamatta sitten pääkaupunkiseutua, jossa, tai Keski-Uudenmaata, jossa on Helsingin kaupungin museo, Espoon kaupungin museo ja Vantaan kaupungin museo, jotka vastaa siitä Keski-Uudenmaan alueesta kukin oman kuntansa alueella. Mutta heiltä löytyy siellä jokaisessa alueellisessa vastuumuseossa vähintään yksi arkeologi, yksi rakennustutkija ja yksi korjausrakentamisen asiantuntija, jotka sitten auttavat näissä kulttuuriympäristön suojelu- ja hoitoasioissa.
Ja viraston sivulta löytyy myös linkit sinne. Mä ajattelin, että mä pidän tämmöisen kuvakavalkaadin tässä että millaisia nämä kohteet on ja miten niitä tulee huomioida sitten täällä ympäristössä. Eli jos ajatellaan niin kuin vanhimpia kohteita, ne on kivikautiset kohteet. Silloin ihmisen elämä perustui pitkälti pyytiin ja keräilyyn. Se oli liikkuvaa, vuoden aikojen mukaan liikuttiin saaliseläimen perässä sitten paikasta toiseen. Se oli vesisidonnaista, eli rantasidonnaista. Ja niistä hyvin harvoin on kumminkaan sitten maan päälle jäänyt mitään merkkejä. Se ihminen muokkasi huomattavan vähän silloin ympäristöä eläessä. Ja tämä on Korteniemen perinnetilalta, Metsähallituksen ylläpitämältä Korteniemen perinnetilalta, josta tunnetaan tässä perinneympäristön, perinnebiotoopin alueelta myös kivikautinen asuinpaikka, joka on tuossa noin kuvan keskellä tuon koivun juurella oleva. Siinä on perunamaa, mutta siinä on kivikautinen asuinpaikka. Ja kuten sanottu, niin vallitseva maankäyttö on sallittua, eli se perunan viljely on tuossa ihan täysin se ei vaadi mitään sen kummempaa lupaa, mutta se vaan täytyy tietysti huomioida, että jos siellä jotain muuta tullaan tekemään, niin se tietoisuus siitä on hyvä olla siinä suunnittelussa mukana. Kuten sanoin, niin siirryttiin elinkeinojen mukaan hyvin, tai useimmat nämä asuinpaikat ovat olleet hyvinkin vaatimattomia, mutta sitten on ollut tämmöisiä isoja kausiasuinpaikkoja, erityisesti tuolla merenrannikkoon sidonnaisia kausiasuinpaikkoja. Tässä on rekonstruktio tällaisesta kivikauden talosta, joka ajoitetaan tuonne kampakeramiikan ajalle, kuten noista astioista näkyy tuossa. Se on Saarijärven kivikauden kylässä tehty tämmöinen ennallistus. Ja sitten tässä oikeassa yläkulmassa on kuvataan sitten, miltä se näyttää. Jäänteet tuolla maastossa, se on tuolta Kokkolan alueelta, Huntbacke vai mikä sen paikan nimi on, mutta että tämä talon sija näkyy tämmöisenä vallimaisena muodostelmana hiekkamaassa. Ja asuttiin ulkona, toimittiin ulkona ja siitä elämästä jäi sitten nämä liesikiveykset sinne, nokimaata, likamaata, ja sitten kun työkalut ja esineet tehtiin kivestä, niin kiven siinä valmistumisessa niin syntyi näitä niin sanottuja iskoksia, jossa sitten tässä vasemmassa alakulmassa on kuva muutamasta kvartsi-iskoksesta, jotka on syntynyt kiviesineen tekemisessä, työstämisessä, ja ne kertoo arkeologialle hyvinkin no, ne on niin kuin näkyvimpiä merkkejä, tämmöisiä maan päälle näkyvimpiä merkkejä tämmöisestä kivikautisesta asuinpaikasta. Maan kohoamisen vuoksi nämä varhaisimmat asuinpaikat voi olla hyvinkin kaukana nykyisestä merenpinnasta, mutta tämän ympäristön rekonstruoidian ja kohoamisen laskemisen myötä niin voidaan myös ajoittaa näitä asuinpaikkoja. Ristola on yksi vanhimpia Etelä-Suomen tunnetusta kivikautisista asuinpaikoista. Ristola, Lahden kupeessa sijaitseva, siinä Porvoonjoen yläjuoksulla aikoinaan ollut merenranta asuinpaikka noin 10 400 vuotta sitten, ja nykyisin tämmöinen laidun alueena siinä jokirannassa perinnebiotooppina hoidettava alue. Ihminen varsinaisesti alkoi muokkaamaan sitä ympäristöä vasta kivikauden loppupuolella,
ensimmäiset merkit maanviljelystä, kaskeamisesta on sieltä noin 5000 vuotta sitten ajalta Varsinais-Suomesta. Paras metallikaudella, pronssikaudella, Suomeen levisi Skandinaviasta uusi tämmöinen uskomus, johon liittyi sitten polttohautaus ja kiviröykkiöhaudat. Erityisesti rannikolla niin nämä hautaröykkiöt on ollut hyvinkin monumentaalisia kivikasoja, jotka on tehty hyvin tämmöiselle näkyville paikoille, kallioiden lahelle, jotka aikoinaan on ollut siinä meren lahtien sopukoissa tai kärjissä siellä. Niillä on ollut myös todennäköisesti tämmöinen reviiri, hautamuistomerkin lisäksi tämmöinen reviirimerkki ajatus, eli kun on tultu merellä, niin on nähty tämmöinen röykkiö, niin on sillä on kerrottu, että tämä alue kuuluu jollekin. Täällä jo asutaan. Ja siihen liittyy myös sitten se, että siirryttiin tavallaan kodista taloihin. Eli enää se eläminen ei perustunut siihen vuotuiskiertoon, pyyntiin, vaan siihen entistä enemmän maanviljely ja karjanhoito otti sijaan. Ja ensimmäistä kertaa sitten tosiaan ihminen asettui paikalleen asumaan ja alkoi muokata sitä ympäristöä. Ja tehden sinne sitten jättäen näitä isoja maan päälle näkyviä merkkejä, kuten näitä hautaröykkiöitä. Ne olivat aika vaatimattomia, koska meitä oli vähän, niin ne ovat aika vaatimattomia olleet vähän niitä merkkejä, mutta mitä enemmän rautakaudella asutus tiheni ja kasvoi, niin sitä laajemmiksi sitten nämä kalmistot kasvoivat myös. Ja tunnusomaista niille on se, että kun asuinpaikkoja valittiin, niin hyvin toisaalta silloin oli varaa, vähän oli asukkaita, mutta että silloin ne kriteerit sen asuinpaikan valitsemiseksi niin olivat toisaalta se, että se on lähellä vesistöjä ja sitten, että se maaperä oli kyntökelpoista, se oli hiekkapitoisempaa, se ei mitään jäykkää savimaata voinut olla, koska sen aikaiset aurat ei kyenneet kääntämään sitä, vaan oli yksinkertaisia koukkuauroja, joilla ristiin kynnettiin ja sitä viljeltävää maata. Ja itse se asutus ja kalmistot perustettiin siihen sen viljelyyn kelpaavan maan läheisyyteen, ympäristöön, siten, että niitä pidettiin sitten laidun alueina kunnossa. Mutta että tosiaan se asutus oli niin kuin, siinä oli sekä se pelto, siinä oli asuinpaikka ja siinä oli kalmisto hyvin suppealla alalla keskenään. Oli tämmöisiä talokohtaisia, sukukohtaisia kalmistoja. Kerroin tuossa, että polttohautaukseen siirryttiin silloin pronssikaudella ja rautakauden aikana. Se oli vallitseva hautausmuoto ihan kunnes kristinusko levisi ja uudelleen ruumishautaus sitten tuli muotiin. Eli vainaja poltettiin ja niin esineineen, mitä hänellä oli eläessään, jotka oli hänelle tärkeitä, korut ja aseet. Ja sitten tämä tuhka ja luut niin ripoteltiin tähän maaperään ja laitettiin sitten kiviä päälle siihen. Ja tässä on kuva yhdessä tämmöisestä kalmistosta tai juurauttaan puujuurakko, joka on noussut tuulen mukana ylös, mutta siinä näkyy sitten tätä ihmisluuta ja valannutta maata, mitä siinä röykkiössä löytyy.
Tämä on esimerkki tuolta Valkeakosken Rapolan hirvikallion alueelta. Siellä on tämmöinen iso laaja sadanröykkiön rautakautinen kalmistoalue, joka on myös yksi näistä valtakunnallisesti merkittäviä perinnebiotooppeja. Mainitsin, että se itse maanviljely tai maanmuokkaus niin tapahtui tämmöisillä yksinkertaisilla koukkuauroilla, jotka ristiin kynnen avulla, niin rikottiin sitä maaperää, tai muokattiin sitä maaperää. Ja tämä on kuva sieltä Rapolan, Valkeakosken Rapolan alueelta, missä näkyy näitä nykyisen peltokerroksen alapuolelta noin 40-50 senttiä, niin tuli vastaan tämä niin sanottu Pohjanmaa, jossa näkyy näitä ristikkäisiä viivoja, jotka ovat tämmöisen koukkuauron kärjen jälkiä. Ja nykyisen peltokerroksen alapuolelta löytyy sitten myös hautauksia, eli tämä Rajanakkalan Piralan miekkamiehen hauta. Se on siinä mielessä, se tuli metallin etsinnässä löytyi ensiksi ensimmäisiä merkkejä tästä haudasta, ja sitten kun tutkittiin, niin sieltä tosiaan löytyi tämä vainai tai arkun sija, ja siihen liittyy nämä kaksi miekkaa, joista on merkittävää, että tuo alempi on tämmöinen ristiretkiaikainen miekka 1100-luvulta, iso väistimellinen miekka, mutta sen päällä oli mukana tälle vainajalle asettu varasempi, eli viikinkiaikainen miekka. Ja todennäköisesti näihin liittyy, nämä ovat olleet nämä miekat tämmöisiä statusesineitä, niillä on ollut aikoinaan nimet annettu, mutta niitä on myös pidetty myös suvussa mukana, tämä tiedetään, että näistä skandinaavista saagoista, niin kuinka vaaran uhatessa on isäin miekkat otettu mukaan ja lähdetty sitten puolustamaan paikkoja. Mutta että näitä on näillä peltojen peltoalueilla, mutta erityisesti näiden peltojen reuna-alueilla vielä säilyneinä alueita, joissa kalmistoja sitten aikoinaan on ollut. Tässä on kuva Sysmän ihana niemestä, siitä Sysmän keskiaikaisen Pyhä-Olavin kirkon viereisestä noin 100 metriä sen läheisyydessä sijaitseva tämmöinen pieni peltosaareke, jonka nimi on Surmakivi. Tähän liittyy perimätietoa, mutta sen ympärillä on tämmöinen polttokalmisto myös ja uhrikuoppia. Tässä on muutama kuva. Tämä on Hauhon Kalomäeltä tämmöinen viikinkiaikainen polttokenttäkalmisto. Ja kuva siitä, kuinka sitten harrastaja-arkeologia yhdistys SARS ry:n väki hoiti sitä talkootöinään tässä 2000-luvun alkuvuosina. Tämä kuva on tuolta Vammalan Liekosaaresta. Siellä on saaressa siinä Kaukolan voimalaitoksen yläpuolella oleva Liekosaari, rautavedessä oleva Liekosaari, tai Liekovedessä oleva Liekosaari, niin siinä sen alakulmassa, lounaisessa kulmassa on tämmöinen rautakautinen kalmistoalue, jota on aikoinaan hoidettu perinnebiotooppina museoviraston toimesta, ja nyt sitten niin se on Metsähallituksen haltuun siirtyneenä. Tämä on tuolta Kalvolan, nykyisen Hämeenlinnan alueen Kalvolan Pahnainmäen kalmistoalue, joka on peltojen keskellä sijaitseva metsäsaareke, josta on tehty
löydetty tämmöinen rautakautinen kalmisto 700-800-luvulla käytössä ollut kalmisto. Isäntä haki tälle kohteelle aikoinaan munasjanosten hoitoavustusta ja on itse omatoimisesti sitten hoitanut sitä ja pitänyt tämmöisenä nähtävyyskohteena siellä alueella. Tämä on Urjalan Aliuotilan kalmista aluetta siinä tuota Urjalan eteläpuolella vanhan tuota kuivatetun, nyt en muista sen järven nimeä, mutta tuota aikoinaan ollut rautakaudella sijainnut tämmöinen tuota asuinpaikkakalmisto keskittymä siinä, ja sitä hoidetaan myös sitten laidunnuksella, tai on hoidettu, se on painii niiden ongelmien kanssa nykyään, että tuota, lampureita ei tahdo oikein enää olla, ja tuota, niin, tämä on nyt ollut helmihankekohteena viimeiset vuodet hoidettuna, mutta että toivotaan, että tälle saadaan myös jatkohoidosta tämä laidunnus järjestettyä. Tämä on Hämeenlinnan kupeesta. Tämä löytyy itse asiassa muutama, olisiko siitä noin 7 vuotta sitten, niin tältä alueelta metallinetsin harrastajat toivat nähtäville esineitä, joita he olivat löytäneet, ja tuota, kävin sitten itse siellä paikan päällä ja havaitsin, että siellä on 4 tämmöistä kumpua tässä tilakeskuksen viereisessä vanhalla haka-alueella, ja tuota, tämä on tämmöinen, muistaakseni Vällän niminen tuota, tämmöinen rautakautinen kalmistokohde, joka kertoo siitä, että tämän tilan tuota, kohdalla on todennäköisesti sijainnut jo silloin rautakaudella tuota asutusta. Elikkä tuota, asutuksen juuret jo periytyvät sinne. Näitä peltoalueita tietysti kiertää monenlaiset tiet ja urat, joista sitten vanhimmat, niiden ajoittaminen sinänsä voi olla hyvinkin hankalaa ja vaikeaa, mutta että sen ympäristön perusteella niiden ikää ja vanhojen karttojen perusteella niiden ikää voidaan arvioida. Ja tämä on arvioitu, että tämä on varmasti sieltä rautakaudella syntynyt tie. Se kulkee siinä Valkeakosken Rapolan harjun alarinteellä näiden hautaröykkiöiden ja peltoröykkiöiden välissä kiemurellen sinne sieltä Rapolan alueelta sinne pohjoiseen Anttilanniemeen vievä tie. Tässä on sama tie vähän eri paikasta, ja tässä se me tiedetään, että tuota, tässä tämä tie on siirtynyt tuota ylemmäksi jostain syystä, eli se vanha tieura kulkee tuossa tuon aidan tuota vierestä, ja se näkyy vanhoissa kartoissakin, ja se näkyy maastossa erityisesti keväisin, kun kasvillisuus on matalana, niin tuota, se tiepohja siinä näkyy. Mutta tässä näkyy hyvin myös tämä maisemarakenne, mikä liittyy näihin vanhoihin perinnemaisemiin. Eli siinä on se peltomaa, jota on kynnetty, ja sitten tämä karikkomaa, joka ei ole viljelykelpoista, niin sitten siihen on perustettu tämä kalmisto, ja asuinpaikka on ollut jossain tässä lähettyvillä tällä yläpuolella. Metsät on täynnä jonkunnäköistä kivipanosta ja aitoja. Se liittyy tietysti siihen, että aikoinaan ennen uusjakoa, niin kylän maat, tai kylällä oli tontti, jossa nämä kylään kuuluvat rakennukset sijaitsivat, ja jokaisella talolla oli sitten se oma pihamaansa siinä, mutta kylän maat olivat yhteisiä siten, että peltoalue jaettiin sarkoihin, jokaisella oli siellä ne omat sarkansa, mutta että sitten metsämaat oli tuota kaikkien
käytössä siten, että heillä oli nautintaoikeus sinne ja heillä oli oikeus tehdä sinne kaski. Ja niin kauan kuin he viljelivät sitä, niin se oli heidän käytössään. Ja sen päätettyä sitten se alue siirtyi takaisin kylän omistukseen. Ja siellä myös laidunnettiin, metsälaidunnettiin ja näitä laitumia sitten eroteltiin sitten erilaisilla aitarakenteilla siellä. Tämä on tuolta Hämeenkyröstä. Sikomäki on tämmöinen mäen päällinen ja isäntä silloin aikoinaan joskus 90-luvulla jo oli sitä mieltä, että tämä on vanha Hämeenkyrön vanhan kirkon paikka ja tämä olisi kirkkoon liittyvä aita. Ja täällä aika monikin arkeologi, minä mukaan lukien, käytiin paikan päällä ja todettiin, että tämä aita varmasti mieluummin kuin kirkkoon, niin liittyy siihen varmasti siihen laiduntamiseen. Ja että jos paikan nimi on Sikomäki, niin taas varmasti siihen liittyvä, mutta isäntä ei antanut periksi ja hän kysyi, että voiko sitä ajoittaa ja tätä aitaa sen verran purettiin, että sieltä muutama kivivarvi poistettiin ja saatiin niin kuin tavallaan vanhaa maata esille, jota otettiin hiilinäyte ja se meni ajoituksella 1300-luvulle, eli tämä on keskiaikainen kiviaidan pätkä tuota. Todennäköisesti ei siihen kirkkoon kumminkaan liittyvä. Ja tässä on vähän nuorempi kiviaidan pätkä, eli tämä on tuolta Tampereen Pispalanharjulta. Tampereen kylän ja pohjoisen Pirkkalan raja 1700-1600-luvulla syntynyt, joka silloin 1900-luvun alussa oli sitten tehty vielä erotettu tämmöisellä kivillä. Kiviaidalla. Näillä reunavyöhykkeillä, niiltä tunnetaan tämmöisiä uhrikiviä, kuppikiviä. Näillä kuppikivillä on kaksi semmoista tunnusomaista esiintymispaikkaa. Toinen on rautakautiset kalmistot ja toiset on sitten pellon vierustat. Ja näihin niin kuin tiedetään, että on loitsun kautta sitten uhrattu erilaisia jyviä tai vasta syntyneen onnen toivottamiseksi maitoa ja niin poispäin. Näitä tunnetaan erityisesti Hämeestä ja Varsinais-Suomesta runsaasti. Tuo edellinen oli Vanajan, Hämeenlinnan eteläpuolella oleva Vanajan alueelta oleva tämmöinen matala kuppikivi. Tämä on sitten sieltä Hauhon Kalomäen alueelta oleva uhrikivi ja tätä jouduttiin siirtämään jonkun verran, kun se oli keskellä tienristeystä, niin se siirrettiin siihen tien viereen ja sen siirron jälkeen niin sen mukana siirtyneestä maasta lähti seuraavana vuonna nousemaan tai parina seuraavana vuonna nousi tummaa tulikukkaa, mikä kertoo siitä, että on tämmöinen arkeofyyttinen kasvi, joka eli maaperässä on kumminkin säilyneenä sitten myös muunlaisia merkkejä tästä menneisyydestä. Tämä on tuolta tämmöinen uhrikallio Nastolan Ruuhijärveltä peltojen keskellä oleva tämmöinen kalliosaari, pieni saareke. Kanta-Hämeessä tunnetaan miekahiontakiviä, ne on vähän kuriositeetteinä, mutta että näitä myös sitten tämmöisiä uhrikiviä niin tunnetaan. Näitä ei tunneta tosiaan Suomesta kuin 6 kappaletta Kanta-Hämeen alueelta. Rannikolla Kaakkois-Suomesta tunnetaan näitä Jatulin tarhoja. Eli ne on tämmöisiä labyrinttimaisia kivimuodostelmia ja ruotsiksi Jungfrudansen, joka voi niin kuin tavallaan myös kertoa niiden funktiosta, mutta että vanhimmat ovat selkeästi rautakaudella syntyneet ja nuorimmat on tiedetään, että esimerkiksi Hangon
Hankoniemen alueella, niin venäläiset sotilaat aikoinaan tekivät näitä aikansa kuluksi siellä 1900-luvun alkuvuosina. Vanhat kylän tontit on sellaisia, jotka ovat myös nykyisen viljelyn ulkopuolelle hyvin usein jääneitä karikkoisia alueita. Tämä on tuolta Ypäjän vanha kylä, 1500-luvulla syntynyt kylä, jota asutettiin aina 1800-1900-luvun vaihteeseen asti. Ja nykyisin se on siinä asutuksen vieressä olevana tämmöisenä puistoalueena jäänyt, mutta tätä vanhat rakennuksen pohjat näkyy tässä maastossa vielä erilaisina kivijalkoina ja kellaripaikkoina ja uunin pohjina. Tämä on vanha Vesilahdelta vanhan pappilan kivijalka, ja siinä tuo kohouma on sen sisällä keskellä jäänyt tämmöinen tiilikellari, että on nykyisin myös niin kuin reuna-alueella peltojen sivussa, että oleva tämmöinen saareke. Tämä on tuolta Porvoon Junkkaspori, eli keskiaikainen 1200-1300-luvulla ollut tämmöinen kivilinna vanhan meren rannalla, nykyisin vähän jäänyt jo tämmöisen soistuneen linnustollisesti arvokkaan lahden reunalla oleva kalliomäki, jonka lailla on ollut yksi näistä meidän keskiaikaisista rannikkolinnakkeista tai rannikkolinnoista. Nykyisin siitä ei oikeastaan jäljellä muuta kuin aika vaatimattomat kiveykset, jotka on tuolla lakialueella, mutta sitten tämä hyvin, hyvin edustava perinnebiotooppi, perinnebiotooppi, jossa on hyvin paljon näitä arkeofyyttisiä kasveja kasvaa. Tämä on nykyisin Sastamalan alueelta, pellon laidasta olevat vanhan kellarin yksi sivu. Eli hyvin usein näissä reuna-alueilla, peltojen reuna-alueille, on tehty näitä kellareita juurikkaita varten ja niitä jäänteitä on siellä sitten havaittavissa. Tässä on kaksi hyvin edustavaa kellarin jäännettä jokioisten kartanon vanhoja maita. Näillä reunavyöhykkeillä löytyy myös erilaisia rajamerkkejä. Tämmöiset vanhojen pitäjien ja kylien väliset rajamerkit katsotaan kiinteiksi muinaisjäännöksiksi ja niitä tosiaan löytyy sekä nykyisin tunnetuilta rajoilta, mutta myös semmoisilla alueilta, missä ei enää nykyään rajoja kulje. Puhutaan vahoista, vahakivistä, niin vahakivet oli vanhoja tämmöisiä, vanha nimitys rajakiville. Halkivaha on muun muassa tuossa Urjalan ja Vesilahden välillä oleva paikkakunta, jossa on tämmöinen iso haljennut kivi, joka on toiminut pitäjien välisenä rajana. Sitten sieltä voi löytyä erilaisia tällaisia merkkejä, mittausmerkkejä näistä peltojen keskellä olevista reunavyöhykkeistä ojan reunoilta. Ihan tarkkaa tietoa, että me ei välttämättä tiedetä, että mihin mittauksiin ne on liittynyt, mihinkä ne voi olla myös tämmöisiä maanmittauksiin liittyviä kiintopisteitä. Tässä on yksi sellainen, jossa on sitten myös merkitty kirjaimilla sitten tämä aivan välttämättä tietoa meillä ei niistä ole, että mihinkä ne on liittyneet.
Muinaismuistoa laki tuntee myös sitten tämmöiset K-paikat, johon liittyy tarinoita, eli lähteisiin, mutta myös sitten puihin. Tämä on tuolta Hollolan karhumänty niminen vanha kuivunut petäjä. Ja tähän liittyy tarinat siitä, että hän on aikoinaan karhun metsästyksen jälkeen niin ripustettu sitten karhun kalvoja uhriksi mesikämmenelle, eli siihen liittyy tämmöistä perimätietoa. Ja tämä on myös jäänyt sinne peltojen keskellä olevaan saarekkeeseen sitten tämmöiseksi yksittäiseksi maamerkiksi. Se on myös luonnonsuojelulailla rauhoitettu kohde, mutta että näihin tämmöisiin luontomerkkeihin liittyy myös tämä muinaisjäännös status joskus. Tuossa oli Leenan alkudiassa, introdiassa oli raivausta. Raivurimiehestä kuva, ja muistelit, että tämä oli aika tutun näköinen. Olen joskus itsekin tämmöistä nähnyt, ja tämä on kuva sieltä, kun kerroin, että tehtiin itse. Museovirasto itse teki näiden kohteiden hoitotöitä, niin tässä ollaan raivaamassa Pälkäneen Kostianvirran reunoja, eli tässä selän takana on näitä 1713 vuoden taisteluhautoja, tykkipesäkkeitä ja taisteluhautoja vielä jäljellä, ja ne ovat jo sitten pusikoituneet, mutta niitä raivattiin silloin aikanaan esille. Mut kiitos, tässä minun esitykseni on, ja varmaan vielä jonkun verran jäi aikaa muutamalle kysymykselle, jos